No niin, tervetuloa Suomen Pankin rahamuseoon ja tervetuloa tuloerot ja talouskasvu keskusteluun. Tuloeroista on keskusteltu viime kuukausina aika paljon globaalisti ja myös täällä Suomessa, mutta siitäkin huolimatta tai juuri siitä syystä, niin nostetaan tämä aihe nyt perinpohjaisesti vielä keskusteluun. Me ollaan saatu vieraiksi tänne Heikki Hiilamo Helsingin yliopistossa tässä keskellä, Matti Tuomala Tampereen yliopistosta ja Markus Haavio täältä Suomen Pankista. Meillä on paneelia vetämässä täällä Antti Suvanto, joka on pitkän päivätyön Suomen Pankissa tehnyt viimeisimpänä johtokunnan neuvonantajana. Tämä tilaisuuden kesto on tunti ja tämä tilaisuus videoidaan, eli jos teillä on kysymyksiä, niin huomioikaa se, me annetaan sitten mikrofoni teille, niin saadaan kysymyksetkin tuonne nauhalle. Mä muistuttaisin samalla, että tämä keskustelusarja jatkuu jo 19.10. eli ensi kuussa, jolloin otetaan asuntomarkkinat käsittelyyn. Täällä on vieraana silloin Essi Eerola Vatista ja Osmo Soininvaara. Nyt mä annan puheenvuoro Antille, ole hyvä. Kiitoksia Enni. Hyvä yleisö, tervetuloa minunkin puolestani. Arvoisat panelistit, lähdetään heti kierrokselle. Matti Tuomalla, toimit taloustieteen professorina Tampereen yliopistossa. Sinut tunnetaan ennen muuta julkistalouden ja erityisesti verotuksen tutkijana ja asiantuntijana. Ja moni meistä on tutustunut kirjaansa Julkistalous, joka julkaistiin onko nyt 7 vuotta sitten. Nyt on vastikään tai aika hiljakkoin ilmestynyt tämmöinen iso painava kirja, jonka nimi on Optimal Redistributive Taxation. Kirjan tekijä on Matti Tuomala ja kirjan julkaisija on Oxford University Press. Kannattaa tutustua, sain sen tänään hankituksi Tampereen yliopiston kirjastosta. Matti, kerro jotakin tästä uudesta kirjasta. Ja mikä on tämä taloustieteellinen tulokulma tuloerojen tutkimiseen? Voitko tiivistää kirjan sanoman 3 lauseella? Vastaus en. No, täytyy sanoa, että se on ainakin painavaa tekstiä. Puntarin mittasin se painaa 1 kilon. Että sen voin taata. Mutta ei siinä oikeastaan tällaista kansainvälitsevä aineisto, että se on tämmöinen akateeminen kirja, joka on tarkoitettu ennen muuta alan tutkijoille ja jatko-opiskelijoille. Ehkä siellä on semmoista aineista, joka menisi maisterikurssille, mutta muuten se on tietysti aika kapean piirin harrastuksiin. No, se oikeastaan tiivistyy niihin 3 sanaan, mitkä on siinä otsikossa. Jos ne suomentaa, niin sen tarkoittaa optimaalinen uudelleenjakava verotus. Eli kaikki ne 3 komponenttia ehkä kertoo toivottavasti, mistä siinä on kysymys. On siinä ehkä alkupuolella sellaista tekstiä, joka on niin kuin valistuneen maallikonkin luettavissa. Mutta sitten se on kyllä spesialisteille tarkoitettu. No toki se liittyy tulonjakoon, koska tämä ongelma on nimenomaan siitä, että verotus, ja tässä tapauksessa verotus on ehkä vähän kapea tulkinta sille, että mitä välineet käytetään uudelleenjaolla tässä teoreettisessa kirjallisuudessa. Koska ideahan on nimenomaan se, että mitenkä julkisen vallan keinoilla pystytään muuntamaan tulonjakoa. Eli se tulonjakoa, mistä me ollaan viime kädessä kiinnostuneet, on pitkälti se tietyllä tavalla käytettävissä oleva tulo, joka ihmisille on. Ja tässä tosin teoreettisella mallilla yritetään määrittää se, että mitkä tekijät vaikuttaa siihen, minkä tyyppiseksi se tulojakauma loppupelissä muodostuu. Palataan tässä veropolitiikkaan jossakin myöhemmässä vaiheessa vielä. Mutta ehkä tässä nyt nämä pääjorinat. Kiitoksia. Heikki Hiilamo, toimit sosiaalipolitiikan professorin Helsingin yliopistossa ja ennen sitä toimit tutkimusprofessorina Kelassa ja sinut tunnetaan myös monipuolisena tietokirjailijana. Aiheet on vaihdellut Skopin kriisistä, Suomen rikkaimmista, Chilen vainotuista hyvinvointivaltioon ja ties mihin. Olet myös tehnyt tutkimusta tuloeroista ja köyhyydestä sekä Kelassa että sen jälkeen. Kerro, mitä on sosiaalipolitiikka ja mikä on sosiaalipolitiikan näkökulma tuloeroihin? No, sosiaalipolitiikka lyhyesti sanottuna tarkoittaa sosiaalisten riskien jakamista, että millä tavoin otetaan se huomioon, että ihmiset ei aina pysty hankkimaan itselleen toimeentuloa esimerkiksi työttömyyden tai sairauden tai korkean iän tai lapsen saamisen vuoksi. Ja sosiaalipolitiikka on kiinnostunut lopputuloksista eli ihmisten hyvinvoinnista ja
ja siinä mielessä tuloerot on erittäin keskeinen asia. Ja tuloerot ikään kuin semmoisena mittarina yleensä eriarvoisuudelle, että usein silloin kun puhutaan tuloeroista, niin ajatellaan vaan sitä, että kuinka paljon kukakin saa rahaa, mutta tuloerot on aika hyvä mittari laajemminkin kuvaamaan ja yhteiskunnallista tasa-arvoa tai eriarvoisuutta, ja sen takia se on ihan sosiaalipolitiikan ydinkysymyksiä. Markus Haavio, toimitte neuvonantajana Suomen Pankin rahapolitiikka- ja tutkimusosastolla. Olet tutkinut asuntomarkkinoita, rahoitusmarkkinoiden roolia makrotaloudessa sekä muun muassa syntiveroja. Olet myös perehtynyt näihin tuloeroihin ja talouskasvun yhteyksiin, ainakin tutustumalla sitä koskevaan kirjallisuuteen. Muistelen, että luit Thomas Pikettyn kirjan ranskan kielellä jo ennen kuin se englanniksi julkaistiin. Työskentelet keskuspankissa. Mikä takia keskuspankkien tulisi olla kiinnostuneita tuloeroista? Eikö keskuspankit ole kiinnostuneet hintavakaudesta ja rahoitusmarkkinoiden vakaudesta? Miksi tulonjaosta? Ja miten se tuloerojen kehitys vaikuttaa mahdollisesti rahapolitiikkaan? No, tässä itse asiassa on aika paljonkin erilaisia yhteyksiä ja näihin asioihin aika paljon viime aikaa kiinnitetty huomiota. Jos mä lähtisin liikkeelle rahoitusmarkkinoiden vakauden puolelta, jotkut taloustieteilijät, muun muassa Raghurajan, Chicagon yliopiston professori ja Intian keskuspankin pääjohtaja, on väittänyt, että tuloerot olisivat saattaneet olla yksi keskeinen tekijä finanssikriisin taustalla. Yhdysvalloissa tuloerot kasvoivat 80-luvulla, 90-luvulla. Havaittiin, että esimerkiksi mediaanitulo ei ollut juurikaan noussut. Haluttiin kuitenkin, ja tulonsiirrot oli vähän hankalia muun muassa poliittisista syistä. Kuitenkin haluttiin turvata se, että ihmisten kulutusmahdollisuudet kehittyisivät kohtuullisen suotuisesti myöskin tulojakauman alapäässä. Jos ei voida tulonsiirtoihin turvautua, niin yksi keino parantaa kulutusmahdollisuuksia on tarjota ihmisille lainaa. Ja tästä osittain kai sitten lähti liikkeelle, että myöskin pienituloisille tarjotut niin sanotut subprime-lainat, joita oli tarjoamassa yksityiset pankit, mutta myöskin tällaiset julkiset instituutiot, kuten Fannie Mae ja Freddie Mac. Ja tämä kehitys sitten muun muassa Rajanin mukaan, joka alkoi tuloeroista, niin kun sitten päätyi tähän finanssikriisiin. Rahapolitiikasta sanotaan, niin tällä hetkellä sellainen, meillä on hyvin alaset korot, niin tämä alaset korothan on tietyllä tapaa myöskin tulonsiirto säästäjiltä velallisille, muun muassa asuntovelaisille. Ja jos ajatellaan, että asuntovelaiset, niiden kulutusalttius on vähän isompi kuin säästäjillä, niin itse asiassa tulonjako on yksi sellainen kanava, jolla rahapolitiikka vaikuttaa kokonaiskysyntään ja jolla rahapolitiikka elvyttää taloutta. Mennään sitten vähän katsomaan, miten nämä tuloerot on kasvaneet. Paljon puhutaan siitä, että ne on kasvaneet. Ovatko ne kasvaneet paljon? Mistä lähtien ne on kasvaneet? Ovatko ne kasvaneet vielä finanssikriisin jälkeenkin? Matti Tuomo. No, jos puhutaan Suomen tapauksesta, niin Suomessa tuloerot lähti kasvuun. Mitattiin ne millä mittarilla hyvänsä siinä 90-luvun puolessa välissä. Et sitä ennenhän oli hyvin pitkä jakso, jolloin tuloerot pikemminkin kapeni. Ja sitten 90-luvun puolesta välistä lähtien, nimenomaan se 90-luvun loppujakso oli voimakkaan tuloeron kasvun aikakautta. Ja pitkälti sen jälkeen ne asettuneet tietylle tasolle, jolla ne on aika pitkälti pysynyt. Ja 2000-luvulla ne on, ei oikeastaan näy trendiä ylös eikä alaspäin, että voisi sanoa, että ne on niin kuin asettunut tietylle tasolle. Mutta se, mikä on huomionarvoista Suomen tapauksessa, on, että se muutos 90-luvun lopulla tapahtui nimenomaan ylimmistuloissa, jos puhutaan niin kuin käytettävissä olevien tulojen eroista. Niin monesta maasta poiketen, niin Suomessa tämä muutos nimenomaan oli niissä ylimmistuloissa. Et useinhan mitataan niin sanotulla Gini-kertoimella tuloeroja. Se on tämmöinen mitta, jonka aikoinaan kehitti semmoinen Corrado Gini-niminen mies, joka usein ajatellaan, että tämä on vasemmistolaisten puuhaa, tämä tuloerojen mittaaminen. Gini oli itse asiassa Mussolinin taustaideologi. No, se oli sivuhyppy. Mutta joka tapauksessa Kinillä mitattuna, joka on siis tämän mitta, joka asettuu 0 ja 100 välille tai 0 ja 1 välille. Mitä lähempänä 100 tai 1 se on, niin sitä suuremmat erot.
niin Kinillä mitattuna tuloerot ei niin voimakkaasti kasvanut kuin esimerkiksi mitattuna otetaan ylimmän 1% osuus kaikista tuloista. Se kasvoi voimakkaasti Suomen 90-luvun lopulla. Mutta tietysti maailmanlaajuisesti on myös se ilmiö, että no erityisesti Yhdysvalloissa ja englantia puhuvissa maissa tuloerot on voimakkaasti kasvanut jo sanotaan 80-luvulta lähtien. Että siellä tämä tuloerojen kasvu lähti käyntiin selkeästi aikaisemmin kuin Suomessa. Ja syytkin tietyllä tavalla erilaiset eri maissa, erityisesti näissä englantin puhuvissa maissa kuin Suomen tapauksessa. Mutta ihan lyhykäisesti voi sanoa, että tämä on niin kuin Suomen kohdalla tilanne. Ja kansainvälisesti tietysti vielä se on lisättävä, ettei välttämättä kaikissa maissa tuloerot on niin voimakkaasti noussut. Et Euroopassa on paljon sellaisia maita, joissa esimerkiksi nämä ylimmät tulo-osuudet ei niin hurjasti ole kasvanut, muun muassa Hollanti. Ranska. No Ranskakin ihan viime vuosia asti, mutta Ranskassakin viime vuosina alkanut sitten tässä nousua. Että se ei ole ihan kansainvälisesti yhtenäinen, että ei tosiaan kaikissa maissa ole tapahtunut. Pohjoismaat on sikäli erikoisia, että perinteistä Pohjoismaat on pidetty niin kuin matalien tuloerojen maina. Mutta että 90-luvulla oikeastaan sen veroreformin ansiosta, mikä tehtiin kaikissa Pohjoismaissa 90-luvun alussa, paitsi Tanskassa, silloin Tanska teki sen myöhemmin, niin se selittää hyvin pitkälti sen, että Pohjoismaissa lähti hurjaa nousuuteen, etenkin ylimmät tulot. Miten sitten, jos vertaa maita, maiden välissä tulojako, eikä tässä viime vuosien aikana ole tuloerot tasaantuneet ja satoja miljoonia ihmisiä noussut pois lutiköyhyydestä köyhyyteen ja lopulta keskiluokkaa, miten on, Markus? Joo, kyllä tosiaankin näin on käynyt. Suurimmaksi osaksi siitä syystä, että Kiina ja Intia on ruvenneet kasvamaan ja nimenomaan Aasiassa. Maailman tasolla tarkastellaan tuloeroja, niin oikeastaan on vähän sellainen mielenkiintoinen havainto, että suurittein samoihin aikoihin kuin kehittyneissä maissa maiden sisäiset tuloerot alkoi kasvaa tuossa 90-luvun alussa, niin maailman tuloerot maailman tasolla tuloerot alkoi kaventua. Mutta toki tässäkin täytyy ottaa huomioon se, että maailma on vieläkin kun kokonaisuudessaan aika epätasa-arvoinen paikka verrattuna yksittäisiin maihin. Et jos käytetään vaikka sellaista mittaria, että mikä on keskimääräiset tulot ylimmässä kymmenyksessä verrattuna keskimääräisiin tuloihin alimmassa kymmenyksessä. Suomessa tämä mittari on suurin 5, eli ylimpään kymmenykseen kuuluvat ansaitsee noin 5 kertaa enemmän kuin alimpaan kymmenykseen. Suomessa tulojako on kuitenkin vielä kansainvälisesti kohtuullisen tasainen. Yhdysvalloissa, joka on kehittyneiden maiden se kaikkein epätasa-arvoisin, siellä se sama suhdeluku on noin 15. Ylimpään kymmenykseen kuuluvat ansaitsee noin 15 kertaa. Brasiliassa, joka kuuluu kaikkein epätasa-arvoisiin maihin, niin siellä se on noin 50. Koko maailman tasolla se on noin 70. Eli jos me otetaan maailmassa 10% köyhimpiä ja 10% rikkaimpia, niin tämä on vaikkapa Suomen tuloeroihin verrattuna niin kuin aivan valtava nämä erot. Siitäkin huolimatta, että tuloerot on jonkin verran kaventuneet. Matti tuossa jo viittasi verouudistuksiin yhtenä syynä siihen, miksi tuloerot ovat kasvaneet ja nimenomaan kasvaneet sitten siellä yläkerran päässä. Heikki Hiilamo, oletko samaa mieltä veropolitiikan merkityksestä tulojen kasvulle ja mitä muita syitä siinä voi nähdä? Niin, Suomessahan se oli tämä pääomatulon verouudistus, että siirryttiin verottamaan pääomatuloja suhteellisella verokannalla, kun niitä aikaisemmin oli verottu progressiivisesti. Toki näitä tietysti muita semmoisia kirjallisuudessa esitettyjä syitä on globalisaatio, se, että rahat liikkuu yli rajoja ja ne voidaan tehdä investointeja, markkinat on kasvanut. Ja tietysti teknologian muutos. Nämä on ehkä miten se on yleisimmät. Miten se on vaikuttanut? No sanotaan, että se lisää myös lisännyt tuloeroja. Että ne, jotka oppii soveltamaan uutta tekniikkaa ja ottaa sen ensimmäisenä käyttöön, niin hyötyy siitä. Ja jossakin vaiheessa erityisesti tällä high-tech-alalla niin palkat nousi ja tietysti voitotkin nousi erittäin korkeaksi. Markus, onko sulla lisättävää tähän syiden listaan? Niin, no ehkä voisi tästä teknologiasta vielä sen verran puhua, että se on johtunut aika monessa maassa tuollaiseen polarisaatioon. Tai keskiluokkaiset, keskituloiset ammatit on jonkin verran kadonneet. Miksi siellä toimistotöitä, jotka tuu vaikkapa
johonkin kirjanpitoon tai pankkitoimihenkilöitä. Ja töitä on tullut enemmän sitten toisaalta tulojakauman alapäähän, se vähän suorittavampaan työhön, jossa ei välttämättä tarvita niin paljon koulutusta, ja toisaalta tulojakauman yläpäähän. Ja tämä on sellainen kohtuullisen kun sellainen ilmiö, joka on havaittu aika monessa maassa, myöskin Suomessa. Saanko kommentoida? Matti. Niin tähän teknologian globalisaation vaikutus tuloeroihin. Siinä selityksessä on tietysti se hankaluus, että niin kuin äsken sanoin, on muutamia maita Euroopassa, joissa tuloerot on juurikaan kasvanut. Ja erityisesti katsotaan ylimpien tulo-osuuksien kasvuun, niin sitä ei esimerkiksi Hollannissa tapahtunut juuri ollenkaan. Ja kuitenkin sama teknologia, sama globalisaatiohan on ollut Hollannissa näytillä. Eli kirjallisuudessa ainakin tämä tuodaan esimerkkinä siitä, että tämä teknologia- ja globalisaatioselitys ei voi olla kovin voimakas selittäjä tuloerojen kasvulle, että siinä on maakohtaisia eroja. Niin, tässä voisi vielä lisätä, että jos verrataan vaikkapa Saksaa ja Yhdysvaltoja, niin siellä on joidenkin mittareiden mukaan markkinatulot kasvaneet, niin erot kasvaneet jokseenkin yhtä paljon, mutta Saksassa käytettävien tulojen erot paljon vähemmän, ja se viittaa ehkä siihen, että markkinatuloihin on saattanut vaikuttaa samanlaiset, ehkä globaalit muutosvoimat, mutta toisaalta politiikalla on tasoitettu näitä käytettäviä tuloja. Yhdysvalloissa on myös tämä verotuksen kautta tapahtuva uudelleenjakoon hurjasti pudonnut, siis Reaganin aikakaudesta lähtien, että kyllä Yhdysvalloissakin verotuksen muutos aika pitkälti selittää ylimpien tulojen kasvua. Onko institutionaalisilla muutoksilla joku merkitys esimerkiksi sillä, että ammattiyhdistysliikkeen vaikutusvalta on useimmissa maissa heikentynyt? Markus. No kyllä ainakin jonkinnäköistä tukea näyttäisi olevan empiiristä ja venestä. Tämä on tällainen ainakin ajallinen yhteensopivuus. Sekä ammattijärjestäytymisaste että tuloerot alkoi kasvaa muun muassa niin kuin Yhdysvalloissa tuossa 80-luvulla. Jotain sellaisia tutkimustuloksia on nähnyt, että ammattiyhdistysliikkeen voiman heikkeminen olisi saattanut esimerkiksi Yhdysvaltojen tuloerojen kasvusta selittää jotain noin viidenneksen. Eli ei suurinta osaa, mutta kuitenkin ihan. Taloustieteen perinteisen näkemyksen mukaan tasainen tulonjako ja nopea talouskasvu ovat ristiriitaisia tavoitteita. Jotta talous voisi toimia tehokkaasti, tarvitaan kannustimien täytyy olla kohdallaan ja näin tarvitaan tiettyjä tuloeroja, jotta se kannustaisi yrittämään, tekemään töitä ja keksimään. Talous, jossa kaikilla olisi samat tulot ponnisteluista ja saavutuksista riippumatta, tuskin kasvaisi kovin nopeasti. Tämähän on se vanha oppikirjastakin moneen kertaan toistettu päätelmä, jota sitten usein liitetään Arthur Lokunin nimeen, joka kirjoitti tästä kirjankin Equity and Efficiency, the Big Trade-off jo 70-luvun puolivälissä. Ovatko tasainen tulonjako ja nopea talouskasvu ristiriitaisia tavoitteena, kuten perinteinen taloustiede opettaa? Matti. No se tietysti siinä on niin kuin monenlaisia lähtökohtia. Tietysti tuo kirja, mitä tuossa mainostit, niin siinähän on koko ajan pääsessä tutkita trade-offia näiden kahden asian välillä. Mutta se on tietyllä tavalla tällaisessa niin kuin mikrolähtökohdista. Ja nyt se, mitä on tutkittu tuloeroista ja talouskasvusta, niin sehän on pitkälti ollut sitä, että mitenkä ne vallitsevat tuloerot, mikä on niille vaikutus niin kuin tulevaan kasvuun. Että siinä on tämä ajallinen näkökulma. Ja tietyllä tavalla tämä yhteiskunnallinen taloudellinen kehitys on oikeastaan se, mikä pitää saada haltuun. Et tietynlainen yksimielisyys on siitä, joka oikeastaan näkyy tällaisessa klassisessa kasvumallissa. Et alun perin oli kaksi luokkaa, kapitalistit ja työläiset. Kapitalistit säästi ja investoi sen, työläiset kulutti kaikki. Sehän määritellä mukaan, että tuloerot oli valtavat. Ja se sai aikaan tietynlaisen kasvun. Mutta sitten yhteiskunnan kehittyessä tilanne on koko ajan muuttunut. Ei ole enää tämmöinen asetelma, että on puhtaasti kapitalistiluokkaa ja työväenluokkaa. Ja tämän tyyppisiä niin kuin talousteorian puitteissa on niin kuin rakennettu tarinoita siitä, että mitkä saattaisi selittää tämmöisen kehityksen tuloeroja kasvun välillä. Ja nyt voisi sanoa, että tämmöinen ehkä uudempi tutkimus, joka pystyy hyödyntämään myös laadukkaampaa tulojakodataa, on pystynyt osoittamaan sen, että
Että pikemminkin tällä hetkellä on eletty sitä vaihetta, jossa niin kuin korkeat tuloerot on huono asia tulevalle kasvulle. Tullaan siihen kohta vähän tarkemmin. Ja se on ehkä niin kuin tämän hetken tutkimuksen tilanne näissä asioissa. Heikki, onko sulla tähän trade-offiin joku näkökulma? No tietysti Pohjoismaathan on aina ollut, tai jo pitkän aikaa siitä saakka, kun tämä hyvinvointivaltio saatiin rakennettua Pohjoismaissa, niin ollut todiste tätä tasa-arvo- ja tehokkuuden ristiriitaa, koska Pohjoismaat on ollut tasa-arvoisia ja myös erittäin tehokkaita. Että tavallaan tämä meidän oppi on ihan päinvastainen kuin tämä Robert Okunin oppi. Ja itse asiassa tuntuu mukavalta, että nyt taloustieteilijät eri puolilla myös muuallakin kuin Pohjoismaissa on havahtunut siihen, että tämä meidän malli on itse asiassa aika toimiva. Se, mikä on silmiinpistävä on viimeaikaisessa keskustelussa, on se, että tuloerot on noussut talouspoliittisen keskustelun keskiöön. Ja erityisesti nämä isot kansainväliset järjestöt, valuuttarahasto ja OECD, ovat panostaneet aiheeseen aika paljon. On tullut aika paljon tutkimusta ja vakuuttavaa tutkimusta, joiden johtopäätös näyttää olevan se, että tuloerojen kasvu heikentää taloudellista kasvua. Markus, sä kirjoitit tästä artikkelin vuosi sitten Euro- ja talouslehteen. Voitko vähän kuvata, mitkä tekijät ovat niitä, jotka saavat aikaan sen, että tulojen kasvu hidastaa kasvua? Niin, tosiaankin tässä tutkimuksessa musta tuntuu, että ei kuitenkaan kokonaan kiistä sitä, että jonkinlaisia, jonkinasteisia tuloeroja tarvitaan. Tietenkään peruslähtökohta on se, että jonkinnäköisen markkinamekanismin täytyy toimia. Ja siitähän on, kun meillä on esimerkki vaikkapa niin kuin joku Kiinan tilalle, että Kiinassa lähdettiin sellaista tilanteesta, jossa ei ollut markkinaisia kannustamia juuri ollenkaan. Ja kun markkinat jonkin verran vapautettiin, niin siellä kasvu lähti aika lailla käyntiin. Jos palataan tähän uudempaan tutkimukseen, niin siellä on ehkä enemmänkin ruvettu kiinnittämään sellaisen kuin pidemmän aikavälin kasvun edellytyksiin. Ja aika keskeinen mekanismi tässä lähestymistavassa on mahdollisuuksien tasa-arvo, siis se, että me saadaan kaikki lahjakkuuspotentiaali käyttöön. Koulutus on hyvin keskeinen kanava. Se, että tällaisia havaintoja, että sellaisissa maissa, joissa tulonjako on kovin epätasainen, niin silloin saattaa, kun osa ihmisistä tai lapsista sen mukaan, jos niillä on vaikkapa vanhempien tausta on kovin vaatimaton, niin ei pääse kouluun, tai oppimistulokset on hyvin, hyvin vaatimattomia. Ja tässä sitten ehkä tähän liittyvät niin käsite on myöskin sosiaalinen liikkuvuus. Jonkinnäköinen amerikkalainen unelma, että ihmisen täytyy päästä toteuttamaan lähtökohdistaan riippumatta, päästä kiipeämään yhteiskunnassa ylöspäin. Ja vähän sellainen ehkä yllättävä havainto on ollut se, että mahdollisuuksien tasapaino toteutuukin paremmin Pohjoismaissa kuin Yhdysvalloissa. Ja tämä on myöskin ollut sellainen argumentti, jota on käytetty tässä keskustelussa. Pohjoismaissa saadaan ehkä kaikki inhimilliset resurssit paremmin käyttöön kuin sellaisissa maissa, joissa osa ihmisistä syrjäytyy. Ja tämä on sellainen mekanismi, joka on hyvin tärkeä silloin, kun inhimillinen pääoma nimenomaan on keskeisessä asemassa kasvun kannalta. Rikkaiden lapset ei voi mennä kouluun köyhien lasten puolesta. Mikä merkitys on säästämiselle? Sehän on perinteinen argumentti ollut, että säästämistä tarvitaan, jolle rahoitetaan investoinnit, jolle synnytetään kasvu. Toisaalta sitten viime aikoina on aika pitkään on puhuttu liikasäästämisestä. Säästetään paljon verrattuna investointeihin. Nyt jos tuloerot kasvavat siten, että ne kasvavat yläpäässä, mutta sitten niin kuin eivät alapäässä eikä edes keskiluokassakaan, niin kuin Amerikassa on pitkään tapahtunut, niin eikö tässä seuraa sitten, että liikasäästämisen ongelma vain pahenee? Matti. No sitähän on pidetty yhtenä selityksenä että myös tähän finanssikriisiin, että tämä niin sanottu liikasäästäminen, vaikka siitäkin on tietysti vähän erimielisyyttä, että kun se kulkeutui Yhdysvaltoihin, niin siellä oli nämä hienot instrumentit, mitä mainostettiin, että ne pystyy hallitsemaan riskin kaikissa tilanteissa, no tosin näin ei käynyt. Mutta sitähän on pidetty tosiaan yhtenä selityksenä sille, että koska näille säästämisille ei löytynyt kohteita,
Toisaalta se on myös argumentti tämmöistä niin kuin vapaata markkinataloutta vastaan, että ei se automaattisesti löydä kohteita, joka olisi ensinnäkin edes niin kuin koko kansan edun mukaista. Ja tietysti pahin esimerkki on tietysti, että se johtui tähän finanssikriisiin, tai oli tärkeä syy siihen. Tätä argumenttia on monet esittäneet, ja erityisesti sitten tämä yhdysvaltalaisten, niin kuin Markus jo aikaisemmin viittasi, Yhdysvaltain kotitalouksien tulojen kasvuun pysähtyminen johti sitten kulutusmahdollisuuksia pidettiin yllä velkaantumalla, sitä autettiin subprime-luottojen avulla. Miten pitkälle tämä tulorajojen, tuloerojen nousu voi edetä? Että alkaa haiteta yhteiskuntarauhaa ja sitten tuottaa poliittisia liikkeitä, kun suuri osa, kasvava osa väestöstä kokee jäävänsä jälkeen. Miten kommentoit tätä, Heikki? Niin, tämä on kiinnostava kysymys kyllä, että aika paljon puhuttu niin kuin tuloerojen vaikutus esimerkiksi talouskasvuun, taloudelliseen kehitykseen, mutta mikä on tuloerojen vaikutus poliittiseen kehitykseen ja esimerkiksi siihen, että eri maiden sisällä esimerkiksi globalisaatio tuottaa hyötyä ihan eri tavalla eri paikkakunnille, eri alueille ja miten näitä ristiriitoja sitten pystytään sovittamaan yhteen. Ja kyllä tuntuu, että uudemmassa, ehkä toisessa vähän populaarimmassa keskustelussa, koska mitään tutkimusta ei ole kovin paljon tästä tuloerojen vaikutuksesta poliittiseen kehitykseen, niin kiinnitetään huomiota esimerkiksi näiden populististen liikkeiden nousuun ja tähän Brexit-keskusteluun ja Trump-ilmiöön ja tämän tyyppisiin asioihin. Ja mä luulen, että tämä on nyt se suunta, johon tutkimus ja ehkä myös keskustelukin tuloeroista on siirtymässä, että keskustellaan siitä, miten ne vaikuttaa poliittiseen vakauteen ja yhteiskunnalliseen vakauteen. Tässä on myös nimet. Niin, tämähän on itse asiassa ikivanha kysymys ja siinä on ikivanha ratkaisu. Platon ihan esitti jo aikoinaan, että jos tuloerot, Platonilla on jopa tällainen tarkka mitta, jos tuloerot pääsee suuremmaksi kuin että kaikkein varakkain on 4 kertaa varakkaampi kuin kaikkein köyhin, niin silloin tämä yhteiskunnallinen epävakaus alkaa nakertua. Ja Platon ihan puhui jopa, että sisällissodan mahdollisuus syntyy. Että ei ole todellakaan mikään uusi keksintö. Mutta Sveitsissä oli kansanäänestyksessä ehdotus, että johtajien palkat ei saisi olla enempää kuin 12 kertaa no niin, työläisten palkat. Niillä oli Platonin idea. Kyllä. Tosin numero vaihtui. Niin. Markus. Briteissä on puhuttu 20 kertoimesta. Niin, tästä mun mielestäni on jonkin verran kuitenkin myös tällaista rohkaisevaa kehitystä esimerkiksi latinalaisesta Amerikasta. Siellä on tuloerot jonkin verran kaventuneet tosin hyvin korkealta tasolta. Tosin ne nyt kääntyy väärään suuntaan. Niin, no, mutta aikaisemmin pieni tässä oli. Osittain koulutuspolitiikan takia. Ja siellä on ainakin niin kuin sotilaisten konfliktien, sisällissotien määrä on vähentynyt. Tässä just vähän aikaa sitten Farksistit ja Kolumbian hallitus solmi rauhan ja samanlaista kehitystä on monessa muussakin latinalaisessa Amerikan maassa. Tuloeroista on tehty myös tämmöistä epidemiologista tutkimusta siitä, että tuloerojen kasvu sitten, tai tuloerot vaikuttavat terveyteen, itsemurhiin ja tämän tyyppisiin asioihin. Siitä on olemassa tämä Wilkinsonin ja Pickettin kirje, joka on Suomessakin käännetty. Heikki, sä tunnet varmaan tämän tutkimustradition, kun olet itse tehnyt Suomen aineistolla, kansainvälisellä aineistolla tutkimusta, niin mitä tästä voi sanoa varmaan? Niin tosiaan siinä on tämmöisen brittiläisen sosioepidemiologi Richard Wilkinsonin teoria, että se missä on tuloeroja, niin ne maat missä on isot tuloerot, niin kaikki on huonommin. Ja ehkä ihan tämmöinen niin kuin näin suora universaali laki ei välttämättä ole ihan oikea, mutta ainakin tässä meidän tutkimuksissa selvisi, että kyllä Wilkinson on selvästi enemmän oikeassa kuin hänen kriitikkonsa. Ja tämä on tietysti kysymys, jota lähdetään niin kuin tutkimuksen empiirisesti lähestymään. Ja tutkimusta on paljon ja näyttää siltä, että monet asiat on paljon huonommin siellä, missä on paljon eriarvoisuutta. Ei välttämättä ihan kaikki. Itsemurhat esimerkiksi on juuri tämmöinen esimerkki, että tasaisen tulojaon maissa jostakin syystä näyttäisi olevan enemmän itsemurhia, mutta melkein kaikki muut asiat on huonommin sitten eriarvoisimmissa maissa. Toistaiseksi ei ihan tarkkaan tiedetä, että mikä se on se mekanismi, että mistä se sitten johtuu.
Ja tämä Wilkinsonin teoria on tämmöinen stressiteoria, että ihmiset kokee stressiä siitä, jos heillä on huonompi asema kuin jollakin toisella. Ja tämä stressiteoria on aika kiistanalainen. Ja ehkä enemmän sitten tämmöinen materialistinen selitys, että on vähemmän resursseja kuin muilla, niin aiheuttaa sitten näitä kielteisiä lopputulemia, niin se on ehkä saanut enemmän tukea. Tuloeroihin ja niiden vaikutuksiin liittyvät tutkimustulokset tulkitaan helposti ideologisesti. Voidaanko tuloeroja tutkia ideologiavapaasti? Voidaanko niistä keskustella kuulisti ilman, että sitten joutuu esittämään jotakin väriä? Matti. On oikeastaan kahdenlaisia esimerkiksi tuloeromittoja. Siis Amartya Sen aikoina, kun piti kuuluisan luennon 73 Warwickissa, ja siitä tuli hänen kirjansa, niin hän jakoi tuloeromitat kahteen luokkaan. Toiset on niin sanotusti tilastollisia mittoja, ja toiset on normatiivisia mittoja. Ja normatiivisilla mitoilla tarkoitetaan sitä, että siellä on eksplisiittisesti taustalla ne arvoarvostelmat. Eli siellä on esimerkiksi, kuinka paljon painotetaan sitä, että tuloerot on pienemmät tai suuremmat. Ja sitten taas nämä tilastolliset mitat on suoraan, että me voidaan todennäköisesti laskennan oppikirjasta ottaa kaikki mitat, mitä siellä on hajonnoista ja muista, mutta niiden yhteydessä on sitten syytä miettiä, että sopiiko ne tuloerotyyppisen asian mittaamiseen. Että se on toinen juttu. Tämä Gini-kerroin, josta tuossa oli aiemmin puhetta, se on ollut pitkään tällainen kiistanalainen, koska monet pitkään piti, että se on puhtaasti tämmöinen tilastollinen, tavallaan niin kuin arvovapaa mitta. Mutta silloin 70-luvulla Seni taisi olla yksi niitä ensimmäisiä, jotka toi esille sen, että senkin takana on tietyt hyvinvointipainot, tietyt arvostukset. Ja just se, mitä tuossa aiemmin yritin sanoa, että se, että Gini-kerroin esimerkiksi Suomessa 90-luvun lopulla ei reagoinut niin voimakkaasti kuin tämä ylimmän 1% tulo-osuus, johtuu pitkälti siitä, että Gini-mitta ei painota muutoksia täällä tulojakauman yläosassa niin voimakkaasti. Että jos muutokset tapahtuu jossain keskivaiheella, niin tämä Gini-kerroin reagoi voimakkaasti. Ja tämän tyyppiset seikat pitäisi tietyllä tavalla ymmärtää, kun tulkitsee, että jos Gini on mennyt ylöspäin tai alaspäin. Että se on todellakin myös normatiivinen mitta, että siellä on taustalla tämmöinen tietynlainen painokertoimet, että miten eri kohdassa tulojakauma olevia tuloja ja niiden muutoksia painotetaan. Mutta sitten tämä Atkinsonin mitta on selkeästi sellainen eksplisiittinen normatiivinen mitta, jossa voidaan antaa kukin makunsa mukaan antaa tietylle parametrille painoa, että tykkääkö tulo pienemmistä vai suuremmista tuloeroista, ja sen mukaan voidaan arvioida tuloeromuutoksia. Tässä mielessä me voidaan tehdä ero, että voidaan ottaa arvovapaasti tilastolliset mitat, mutta sitten niin kuin tällaiset eksplisiittiset normatiiviset mitat. Markus. Jos palaisin vielä tähän kysymykseen, että vallitseeko talouskasvun ja tuloerojen välillä ne ristiriita, niin mun mielestä myöskin kysymys tähän tähän kysymykseen vaikuttaa vähän siihen, että miten ideologista keskustelu on. Et mikäli meidän täytyy valita joko tasainen tulonjako, taikka sitten nopea talouskasvu, niin tästä varmaan niin kun valitsee aika paljon erilaisia näkemyksiä vähän poliittisten kantojen mukaan. Että. Mutta toisaalta, jos edotetaan sellaisia politiikkavaihtoehtoja, jotka saattaisi auttaa sekä talouskasvua että tasoittaa tulonjakoa, niin tällaiselle varmaan löytyy laajempi hyväksyntä. Heikki. Niin, kyllä mun näkökulma on se, että itsestään selvä vastaus on, että voi. Jos vastaisin, että ei voi, niin silloin voisin sanoa, että iso osa semmoista sosioepidemiologisesta tutkimuksesta, hyvinvointitutkimuksesta on ihan tarpeetonta, koska totta kai täytyy miettiä, miten erilaiset yhteiskunnalliset tekijät vaikuttavat ihmisten hyvinvointiin. Että se on ihan keskeinen osa sitä, että miten me voidaan parantaa hyvinvointia, miten me voidaan luoda kestävämpiä ja parempia yhteiskuntia. Siitä on myös tämä yhteiskuntafilosofinen lähtökohta. Jos me omaksutaan tämmöinen libertaristinen ajattelutapa, ei nyt tarkoita, libertarismi on monenlaista, Amartya Sen jakaa ne kahteen osaa. Hän laittaa oikeastaan vain tämän Nozickin teorian puhtaasti tähän no-nonsense-osastoon. Ja Nozickin ajatteluhan lähtee oikeastaan siitä, että ensisijainen asia, että ihmisillä on omistusoikeus. Että se on jostain syystä, Nozick mun mielestä, eikä monen mun mielestä, että hyvin perustele. Mutta se on kuitenkin systemaattinen ajattelutapa, jos siinä
asetelmassa, että hyväksytään ihmisten omistusoikeus, ne omistaa jotain asioita. Ja etenkin silloin, jos ne ei ole varastanut sitä omaisuutta, niin se on ok. Ja sen jälkeen se vaihto, jos se tapahtuu vapaaehtoisesti, niin kenelläkään ei pitäisi olla mitään valittamista. Että sen mukana syntymä tulojakauma pitäisi olla nosikin mielessä ok. Niin sehän on yksi esimerkki, jossa voidaan sanoa, että jos nämä ehdot täyttyy, niin tuloeroille ei ole väliä. Voidaan unohtaa koko keskustelu. Mutta se on selvästikin ääriajattelua. Et voi sanoa, että kaikki muut, siis utilitarismista rossilaisuuteen, lähtee ihan eri lähtökohdista. Siinä on ehkä sellainen vähän tekninen termi kuin asset egalitarismi, jossa ideana on se, että niin kun ne taidot ja kaikki asiat, mitkä me on tavallaan geeneissä me saatu, on semmoista niin kuin kaikkien yhteistä omaisuutta. Ja sen perusteella sitten aletaan miettiä, että mitenkä me tämä yhteinen kakku jaetaan. Tosin siinä on sitten eri näkemyksiä utilitarismille, rawlsilaisuudelle, seniläisyydelle ja niin poispäin. Mutta lähtökohta on hyvin sama. Mennäänpä tähän tunnettuun Thomas Pikettin kirjaan, joka ilmestyi pari vuotta sitten englannin kielellä ja 3 vuotta sitten ranskan kielellä. Ja tämä tuo esiin sitten, että on yhtiöltä keskustellaan tuloeroista ja sitten varallisuuseroista. Jos tuloerot kasvaa, niin sitten se näkyy myös varallisuusosuuksien nousuna ja sitten se ruokkii samansuuntaista kehitystä niin, että sitten varallisuus kasvaa aika kapeassa väestöryhmässä ja Piketin mukaan näin on tapahtumassa ja ollaan sitten palaamassa pikkuhiljaa 1800-luvun kaltaiseen luokkayhteiskuntaan, 1800-luvun varallisuusjakaumaan ja sitten perintöjen merkitys alkaa kasvaa. Se on havahduttavaa, että Ranskassa perintöjen suhde bruttokansantuotteen on noussut 5–15% suhteellisen lyhyessä ajassa. Miten tulkitsette, miten kommentoitte Piketin johtopäätöksiä, Matti? No tietysti itse monellakin tapaa jo paljon aiemmin, kun Piketti tämän kirjan kirjoitti, oli mukana tässä puhuessa, koska Pikettihän käyttää eri maiden näitä pitkiä ylimpien tulosuuksien sarjoja, ja meidän porukkahan teki tämän Suomen pitkän sarjan. Et voi pikemminkin sanoa, että mulla oli suuri yllätys, että se kirja sai niin valtavan suosion, että lähinnä on sitä hämmästely. Mutta siitä on käyty sitten monenlaista keskustelua, ja yksi on ollut ehkä enemmän tällainen akateeminen keskustelu. Mutta myös tärkeä keskustelu on ollut se, että tietyllä tavalla se Piketin kirjan otsikko on harhaanjohtava, kun siinä on se kapitaala. Et pikemminkin Pikettihän puhuu varallisuudesta, ja nimenomaan, että kapitaal tai pääoma tarkoittaa tässä merkityksessä niin kuin tuotantopääomaa. Niin sehän ei kata, että varallisuushan on paljon laajempi käsite. Ja siitä on oikeastaan niin kuin Piketti jollain tavalla ihan hyvinkin kritisoitu. Mutta sekään ei sinänsä muuta niitä Piketin peruslähtökohtia ja perustulemia. Heikki. Niin kyllähän se on hyvin ajankohtainen keskustelu. Että tietysti aika useinhan me puhutaan just tuloeroista sen takia, että meillä on tietoa tuloista. Varallisuudesta on paljon vähemmän tietoa ja siitä, miten varallisuuserot vaikuttavat hyvinvointiin tai koulutusinvestointeihin tai tämän tyyppisiin asioihin. Että mun mielestä oli hyvä keskustelun avaus. Ja minusta on ollut kiinnostava seurata esimerkiksi Suomessa keskustelua sitten siitä esimerkiksi perintöverotuksesta, niin tuntuu, että se on jotenkin hyvin vähän kuitenkaan saanut vaikutteita tästä Piketistä, joka on ollut kuitenkin tavallaan kauhean suosittu ja vaikutusvaltainen akateemisissa piireissä tai ehkä sitten lukeneemmissa piireissä. Markus. Joo, minunkin mielestäni tämä oli hyvin kiinnostava kirja ja siinä tosiaan kiisitettiin sellainen väite tai hypoteesi, että me ollaan palaamassa sellaiseen kuin perijöiden yhteiskuntaan, jossa työnteolla ei välttämättä enää ole niin kauheasti merkitystä sen kannalta, että miten menestyy. Vaan tärkeämpää on se, että perii tai sitten nai sen rikkaan perijän. Ja osittain sen Piketin esittämä todistusaineisto kyllä tukee tätä väitettä. Varallisuusarvot on aika lailla kasvaneet. Katsotaan kaikkia varallisuutta, maata, pääomaa, asuntoja suhteessa BKT. Ja siihen suhteessa me ollaan aika samalla tasolla kuin joskus 1800-luvulla. Mutta toisaalta jos me katsotaan varallisuuden keskittämistä, sitä miten epätasainen varallisuusjakauma on, niin varallisuus on kyllä kovin paljon epätasaisemmin jakautunut kuin esimerkiksi tulot. Yhdysvalloissa 10%
suurituloisimmista ansaitsee noin ehkä 40% ja omistaa taas 80% tai 70-80%. Mutta tämä varallisuusjakauma itse asiassa ei ole kauheasti keskittynyt. Ja sen takia, että nykyisin osa varallisuudesta on ehkä enemmän sellaista demokraattista asuntovarallisuutta, vaikkapa eläkesäästöjä. Ja sen lisäksi sitten myöskin on sellainen havainto, että ylimmissä tuloluokissa, toisin kuin joskus 1800-luvulla, siellä oli rikkaita ihmisiä, jotka sai pääomatuloja tai sitten maanvuokraa, niin nykyisin ylemmissä tuloluokissa on aika paljon ihan työtuloilla ansaitsevia. Et joskus aikaisemmin saatettiin pilkata tällaista joutilasta kuponginleikkaajan luokkaa, että saatettiin myöskin paheksua. Tällä hetkellä se on vähän vaikeampaa, koska ne samat ihmiset, joilla saattaa aika paljon varallisuutta, niin ne usein myöskin sitten kovasti tekee työtä. Ainakin niin kuin korrelaatio työtulojen ja varallisuustulojen välillä on selkeästi kasvanut, ja se on selkeästi suurempi kuin vaikka joskus 100 vuotta sitten. Heikki. Niin, toisaalta minusta on kiinnostava asia, joka liittyy tähän varallisuuteen, on se, että minkälaista tämmöistä niin kuin vaikutusvaltaa yhteiskunnassa se tuo, ja miten se vaikuttaa yhteiskuntien tasapainoiseen kehitykseen. Puhutaan aika paljon Yhdysvalloissa muun muassa tästä vaalirahoituksesta, että siellä täytyy olla erittäin varakas tai saada kaikkien varakkaiden ihmisten tuki, että ylipäätään voi olla ehdokkaana vaaleissa. Paitsi Sanders. Paitsi Sanders, joo, mutta eihän hänkään tosin ihan köyhästä perheestä ollut. Kannattajat oli köyhistä. Niin. Matti. Niin, tuohon mitä Markus sanoi, siinä on monta tärkeää asiaa tuli esille, ja se on tässä Piketty-keskustelussakin ollut. Yksihän on sitä alun perin, Pikettillähän oli jonkun verran niin kuin vanhentuneet USA:ta koskevat varallisuustiedot. Nyt Saets ja Zucmanhan teki uuden arvion, jossa ne käytti tätä Atkinsonin investointitulomenetelmää, jolla nämä varallisuuserot Yhdysvalloissakin selvästi kasvoivat. Et varallisuuden osalta meillä on huomattavasti huonommat tiedot. Sama pätee Suomeen, mutta Suomessa on sinänsä, kiitos Suomen Pankin, että meillä on vielä kerätään tätä varallisuustietoa. Sehän uhkasi tämän varallisuusveron lakkautuneen. Uhkasi, että ei ole enää mitään tietoa, mutta se on kai niin kuin EKP-systeemi halusi, ja mun mielestä on järkevää, että EKP haluaa tietää varallisuudesta. Et sen takia tämä varallisuus on yksi kiistanalainen kohde, mutta tuohon Pikettiin vielä palatakseni, niin monet paikalla olevat varttuneimmat ekonomistit muistaa sellaisen henkilön kuin James Meade. Niin James Meadehän pienessä kirjassessaan 1964 esitti hyvin pitkälti saman ajatuskulun kuin Pikettillä. Ja oikeastaan vielä toi esille sen, mikä esimerkiksi tässä, kun tämä Etlan seminaarissa käynyt tämä islantilaisen nimenomaava MIT-tyyppi, niin heillähän on kirja, jossa on suurin piirtein sama tarina kuin Meadellä 64, mutta ne ei viittaa Meadeen. Mutta Piketti viittaa, ja muun muassa John Rawls viittaa tässä 71 kirjassaan tähän mainittu Meaden teokseen, koska Meadellähän on se ajatus, että Meade näkee, että silloin jo 60-luvun alussa, että automaatio voi johtaa siihen, että nämä tietyt työt poistuu, jolloin niin kuin Meaden mielessä kapitalistiluokka ottaa niin kuin kaiken pääoman, jolloin heillä on käytettävissä valtava määrä palvelijoita. Hän puhuu oikeasta uudesta kapitalistiluokasta. Et se on hyvin pitkälti niin kuin sama tarina, paljon värikkäämmin kerrottuna, mitä Piketty kertoo. Plus Meadellä oli muuten myös hyvin paljon radikaalimmat ehdotukset, miten asia korjataan. Meade vaati tämmöistä niin kuin omaisuuden demokratisointia. Ja tietyllä tavalla niin kuin palkansaajarahastot. En ole ihan tutkinut historiaa, mutta Meade esitti tämän alkuperäisen idean Tukholmassa joskus 62. Että olisiko silloin niin kuin LO-tyypit Ruotsissa saanut ideaa tästä Meaden ajattelusta. Koska siinä oli lähtökohtana, että niin kuin tuotantovälineet tulisi myös niiden työntekijöiden omistukseen. Eli tavallaan se kysymys, että jos talous robotisoituu, niin nämä ihmiset, jotka on siinä työpaikassa, omistaa ne robotit. Plus sitten Meade pohti, koska Meade on niitä eko, joka on systemaattisessa taloustieteessä ja kaikki tieteet mukaan lukien pohtinut tätä niin sanottua perustulo-ideaa. Ja hän esitti, kun 30-luvulla hän oli työväenpuolueen taustahahmoja Britanniassa, ehdotti tämmöistä social dividend-systeemiä, joka jostain syystä Suomessa on käännetty ihan eri tavalla. Ja myös tässä 64-kirjassa hän tuo esille sen, että,
Et yksi tapa, millä tavallaan se automatisoinnin lopputulema voitaisiin jakaa ihmisten kesken, olisi tämmöinen social dividend kaikille ihmisille. Et Meadellä on oikeastaan kaksi ideaa, että hän kannatti voimakkaasti progressiivista verotusta sekä tuloihin että perintöihin, mutta myös se, että täytyy tehdä, niin kuin suomenkielistä termiä ei suoraan ole, hän puhuu tällaista redistribution, eli siellä niin kuin lähteellä täytyy tehdä myös uudelleenjako, että se ei ole pelkästään julkisen vallan tehtävä, vaan se firmatasolla tapahtuu. Tämähän on nousemassa nyt uudelleen esiin, kun puhutaan tässä digitalisaatiosta ja robottien tulemisesta, ja niin tämä perustuloajatus on noussut sitä kautta uudelleen esiin ehkä juuri tuossa mielessä, kun viidestä aikanaan käsitteli. Mutta ehkä nyt on aika antaa, me voimme jatkaa joillakin muilla teemoilla, mutta olisi varmaan hyvä antaa sijaa yleisön kommenteille, kysymyksille ja puheenvuoroille. Kuka haluaa aloittaa? Erkki Liikan. Mikrofoni. On puhuttu paljon piketistä, joka ilmestyi 2013 joulukuussa. Mikä on tämän vuoden tärkein eriarvoista koskeva tutkimus kansainvälisessä keskustelussa ja mikä on kotimaassa? Kysyn mielipiteitä. Mulla on kanta näistä, niin siksi mä haluan kuulla teidän ensin. Matti. Siis tämän vuoden sekä maailmalla. 2016. En sano, että se on toi kirja tuossa sun sylissä. Matti Tuomala, Optimal Redistributive Taxation, Oxford University Press, vasta ilmestynyt. Oliko Heikki. Se sama kuin sulla? Heikki. No siis ehkä mä sanoisin, no, se on ilmestynyt viime vuonna, mutta nyt siihen on tutustunut enemmän tämän Atkinsonin Inequality, What Can Be Done, koska se on kuitenkin, aika monet on jo osoittanut tämän, ikään kuin kuvannut tämän ongelman, mutta hän on minusta ehkä kaikkein painavimmin esittänyt hyvin innovatiivisiakin ratkaisuja tähän tuloerojen kaventamiseen. Jos sanoisin suomalaisista, niin mä pitäisin hyvänä tätä, joka on tänä vuonna ilmestynyt, on tämmöinen yhteenvetoraportti tämän 1987 syntyneiden hyvinvointiseurannasta, joka on THL-julkaisu. Se kertoo aika hyvin eriarvoisuuden ulottuvuuksista hyvin laajalla spektrillä. Onko Markukselle jäänyt haaviin joku kirja? Niin, no ehkä minullakin on vuodelta 2015 François Bourguignonin Global Inequality, joka täydentää esimerkiksi Piketin kirjaa ja Atkinsonin kirjaa, että siinä on tämä kansainvälinen ulottuvuus enemmän mukana. Sitten tänä vuonna on sellainen kuin Branko Milanovicin kirja samasta aiheesta, ehkä vähän populaarimpi ja helppolukuisempi kuin tämä Bourguignonin. Ja sitten Erkki Liikan. Se on viimeinen. Tosi helppolukuisempi. Entä kotimainen? Mä en ole löytänyt sitä. En kehtaa sanoa siitäkään, mutta vielä sellainen pointti, että tässä on tietty linkki. Meade oli Atkinsonin opettaja ja tietyllä tavalla Atkinson on ollut Piketin. Että se on sukupolvien linkkikin kulkee. Paavo Leppänen. Kiitos erittäin hyvästä keskustelusta, mutta yksi aspekti minusta ehkä jäi vähän erittäin vähälle, ehkä sitä ei käsitelty ollenkaan, eli mikä on työttömyyden kasvun ja sitten tuloerojen kasvun suhde, ja se varmaan myös sitten niin kuin talouskasvu ja työttömyyden suhde, niin kuin, eikö se aika paljon vaikuta tuloerojen kehitykseen? Heikki. Niin se oikeastaan tulee tämän globalisaatio- ja teknologiaselityksen kautta, että ajatellaan, että globalisaatio johtaa siihen, että esimerkiksi tuottamattomat, tai esimerkiksi mitä se käytännössä Suomessa on tarkoittanut, että teollisuustyöpaikat on siirtynyt muualle, ja toisaalta teknologia myös ne, joilla ei ole niin paljon koulutusta, niin heidän työllisyytensä on heikentynyt, että meillä jos ei ole perusasteen jälkeistä tutkintoa, niin alle puolet on mukana työikäisestä työelämässä. Että tavallaan, että se tulee niin kuin näiden selitysten kautta, että se tavallaan työttömyys on seurausta tästä globalisaatiosta ja teknologisesta murroksesta. Mutta sillä on iso merkitys ja ehkä on vähän eri mieltä sitten Matti Tuomolan kanssa tuossa, että kyllä meillä myös niin kuin alimmassa sanotaan nyt 5%, niin kyllä siellä, ja ehkä myös alimmassa tulodesiilissä, niin kyllä tulot on tippunut, että kyllä sekin vaikuttaa tuloeroihin. Että ei ole pelkästään Suomessa ollut se, että,
että tämä vaikka ylin 10 tai ylin prosentti on lähtenyt ylöspäin, vaan kyllä meillä esimerkiksi tämä perusturvan varassa olevien ihmisten tilanne on kyllä heikentynyt viimeisten vuosikymmenen aikana. Mulla on uunituoretta tietoa. Me tuolla talous- ja yhteiskuntalehden blogiin Mari Riihelä ja Risto Sulsormin kanssa tehtiin juttu muutama päivä sitten, se on siellä nähtävissä. Siellä näkyy, että alimmassa desiilissä tuotantotulot on pudonneet. Et siinä mielessä on ihan samaa mieltä, mutta en tiedä mistä se pelkästään johtuu. Mutta tuohon Paavon kysymykseen, että työttömyyden ja tuloerojen välinen suhde. Me tehtiin muinoin 80-luvulla Jouko Vilmusen kanssa, Suomen Pankin edustaja nykyisin, semmoinen selvitys, jossa me yritettiin niin empiirisesti katsoa sen aikaisella tulojakoaineistolla ja muulla aineistolla, että kumpi on pahempi tuloerojen kannalta ja köyhyyden kannalta, työttömyys vai inflaatio. Me ei koskaan sitten julkaistu ja Jouko väitti hukaneensa sen tarinan. Mutta mä muistan sen verran, että lopputulos oli, että työttömyys on pahempi kuin inflaatio. Näiden vertailu tehtiin. Jouko ei näytä olevan paikalla. Lisää kysymyksiä. Siellä takana oli ensimmäinen tuolla. Joo, jos ajatellaan Suomea, niin vientiteollisuushan on paljon alttiimpi globalisaatiolle. Ja tämän johdosta vientiteollisuuden piiriin pitäisi saada nämä parhaimmat osaajat. Onko, tai voiko sanoa, että tällaiset tulopoliittiset ratkaisut ja yleissitovuudet ovat vähentäneet ihmisten liikkuvuutta vientiteollisuuden piiriin, ja että tämä kotimainen teollisuus ja heidän palkkataso on liian hyvä tähän vientiteollisuuden tasoon nähden. Pidetään tämä kysymys. Meissä otetaan toinen kysymys, koska meillä aika alkaa käydä kohta niukaksi. Pekka Parkkinen taisi olla siinä. Kiitos hienosta keskustelusta. Toi Matti totesi jossakin vaiheessa, että Suomessa pitkän aikavälin tulonjako on säännyt suunnilleen samana lukuun ottamatta 1990-luvun loppua. Ja sitten se jossain toisessa yhteydessä todettiin niin, että silloin samaan aikaan niin tämä Gini-indeksillä mitattu tuloerojat kasvoi vähemmän mitä tällä suurituloisimman osuudella. Niin onko sitten kuitenkin tässäkin asiassa kysymys siitä, että meillä tällainen yksi huono yritys nimeltään Nokia yhtäkkiä kehittyi globaaliksi suureksi yritykseksi. Ja sen niin, henkilökunta, sen omistajat ja sen aluskasvillisuus täytyy sen niin näkyä jollakin tavalla koko suomalaisessa kansantaloudessa. Panelisteille vielä yksi kysymys Twitteristä, niin köyhyystutkija Maria Ohisalo haluaa kommenttia teiltä sukupuolen roolista eriarvoisuuden merkityksessä Suomessa. Hänellä on kommenttina muun muassa, että leipäjonossa sukupuoli näkyy Suomessa. Ja nyt otetaan Kati Peltolan kysymys ja sitten pannaan paneeli vastaamaan. Kiitoksia. Kun puhutaan taloudesta ja talouden kasvusta, niin se keskustelu ohittaa varsin tehokkaasti sen, mitä tuotetaan ja mitä ihmiset haluaisivat, että heille tuotetaan ja miten ihmiset haluaisivat osallistua siihen tuotantoon. Ja se on mun mielestä tämän eriarvoisuuden kannalta kaikkein keskeisin kysymys. Miten ihmeessä päästäisiin tässä taloudellisessa keskustelussa näihin perusasioihin? No niin, tässä oli 4 erityyppistä kysymystä. Paneelit voi valita mihin, niin ottaa kantaa. Ensimmäinen kysymys koski liikkuvuutta, liikkuuko työvoima vientiteollisuuteen ja onko siellä sitten jotakin esteitä yleissitovuuden tai muun kautta, joka estää tai hidastaa sitä liikkuvuutta. Toinen kysymys oli Nokia rooli tuloerojen tuottajana silloin Nokian suuruuden aikoina. Ja sitten tämä ihan validi pointti, sukupuolin näkökulma on tässä keskustelussa unohdettu. Ja sitten kun puhutaan kasvusta, niin pitäisikö meidän kysyä myös, mitä
miten kasvetaan, mitä tuotetaan, mikä kasvaa, kun mitä tuotetaan enemmän kuin taloudellista kasvua tapahtuu. Markus. No mä voisin tietysti aloittaa tästä ensimmäisestä, kun tuloerojen ja sitten talouden avoimuuden välisestä suhteesta, siitä on keskusteltu aika paljon, ja musta tämä keskustelu myöskin liittyy tähän kysymykseen, ja siinä on yksi sellainen havainto on se, että muun muassa Suomen tapainen talous on aika paljon hyötynyt avoimuudesta, mutta yksi avoimuuden hinta on se, että meille tulee aika paljon shokkeja, jos meidän vientitavaroiden hinnat vaikkapa vaihtelee, taikka menee vientimarkkinat alta. Sitten täytyy pitää huolta siitä, että kun tälle avoimelle taloudelle sen kannatus säilyy väestön keskuudessa, ne, jotka siitä jää kärsimään, joutuu kärsimään, niin mikään ei joudu kärsimään liian paljon. Ja on esitetty, että minkä takia tässä pohjoismaisissa avoimissa talouksissa on itse asiassa aika suuret kattavat turvaverkot, nimenomaan jotta tämän meidän talousmallin legitimiteetti säilyisi. Toinen ehkä kysymys sitten tähän palkkojen joustavuuteen, niin meilläkin on ehdotettu sellaista mallia, mitä on Ruotsissa, että tuo avoin sektori toimisi jonkinnäköisenä palkkajohtajana, ja tietysti voisi olla ihan niin kuin varteen otettava idea. Mä voisin vastata siihen sukupuolikysymykseen, jota yleensä tietysti kun puhutaan tuloeroista, lähdetään niin kuin palkkaerojen näkökulmasta ja puhutaan siitä, että naisen euro on 80 senttiä ja tavallaan tarkastellaan tätä palkkojen jakautumista. Mutta tietysti sitten jos katsotaan ihan tätä tulojakauman yläpäätä ja puhutaan palkkatuloista, ja yleensä ne suurimmat palkkatulot on talouselämässä pörssiyritysten johtajilla, ja siellä naisia on todella vähän, että se on erittäin vanhanaikainen, että jos katsoo suuriyritysten johtoa, niin se on aika samantyyppinen kuin armeijan johto noin sukupuolirakenteeltaan. Ja sitten toisaalta, jos katsotaan sit kaikkien köyhimpiä ihmisiä, niin jos puhutaan eläkeläisistä, niin siellä tietysti naiset on yliedustettuina. Osin tietysti sen takia, että naiset elää pitempään, myös ne naiset, joilla on pienet tulot. Jos katsotaan työikäisiä, köyhiä ihmisiä, niin siellä taas sitten ehkä miehet on yliedustettuina. Tämä oli minusta tärkeä näkökohta tämä, että siitä on vähän vähemmän ehkä näissä eriarvoisuus- ja ainakaan tuloeroyhteyksissä käsitelty. Matti korosti tätä muutosta tulohaitarin yläpäässä, ja Nokia liittyy varmaan siihen meillä aika paljon. Jos mä vastaan sekä tähän sukupuolikysymykseen että Pekan Nokia-kysymykseen. Mehän on itse asiassa julkaistu Maria Riihelä ja Risto Sultströmin kanssa Yhteiskuntapolitiikka-lehdessä semmoinen juttu, jossa oli ikäsukupuoli ja tuloerot. Ja meidän tulos perustuen tulojakotilastoaineisto on pitkälti se, että jos katsoo naisten keskuudessa tuloerojen kehitystä vaikka tällä Gini-mittarilla, niin ne ei ole juurikaan kasvaneet. Tuloerojen kasvu on lähinnä äijien keskuudessa tapahtunut, ja sielläkin sen takia, että nämä suuret tulot on enimmäkseen pääomatuloa. Ei ne ole aidosti pääomatuloja, ne on siis muunnettuja pääomatuloja suurelta osin. Että tähän sukupuolikysymykseen oli helppo vastata. Meillä on Yhteiskuntapolitiikka-lehdessä juttu siinä. No Pekan juttu, niin alun perinhän optiotulot silloin 93 reformissa, ne kuului tähän matalan verotuksen, siis ne oli ikään kuin pääomatuloina verotettiin. Mutta ei ne silloinkaan hirveästi näkynyt näissä tulojakotilastoissa. Ja sitten tilanne muuttuu. Et kun sen jälkeen niin 95 eteenpäin, niin se pääomatulojen osuushan on kasvanut hurjasti. Eli se hyvin lyhyessä ajassa ylimmässä 1% tulojen koostumus muuttui rajosti. Et joskus 90-luvun alussa se ylimmässä 1% pääomatuloi niin sanottui on noin 15%. Se pomppasi hyvin lyhyessä ajassa 60%. Ja sitten jos mennään ihan promille, niin jonakin vuonna se oli 90%. Niin en usko, että Nokia-vaikutus voi niin suuri olla, että kyllä se on enemmän tämän verokikkailun seurausta ollut listaamattomien yhtiöiden keskuudessa. Entä sitten tämä, mitä tuotetaan? No siis tämä on todella vaikea kysymys, mutta tässä Atkinsonin mainitussa kirjassa, niin hän tarkastelee tämmöistä kysymystä, että jos ajatellaan, että tulevaisuudessa niin kaikki taksit on automatisoituja takseja, ja sitten meillä olisi kuitenkin ihmisiä, jotka haluaisivat, että ihminen ajaa sitä taksia,
niin olisiko järkevää, että valtio tai yhteiskunta jotenkin pitäisi sen mahdollisuuden tarjolla, että meillä olisi nyt ainakin jonkin aikaa sitten niitä ihmisiä kuljettajina, koska voi hyvinkin käydä niin, että ei meillä kuitenkaan ole kahta eri taksijunoa, että ne autot, jotka ajaa itsestään ja ne, jossa sitten on se kuljettaja. Niin tähän se Atkinsonin kirjan pointti. Kyllä. Markus. Niin, ihan tähän viimeiseen kysymykseen. Mun mielestä niin tämä on ehkä kaikkein relevanttein kysymys terveyspalveluiden suhteen, tai ainakin hyvin, mun mielestä hyvin keskeinen. Että pidetään sitä, että jokaisella ihmisellä, jokaisen ihmisen elämä on yhtä arvokas, mutta tässä markkinatalousyhteiskunnassa helposti sitten tuotetaan tai lääketehtaat, sairaalat kehittää palveluita sellaisiin sairauksiin, jotka on enemmänkin rikkaiden tai hyvätuloisten sairauksia. Ja tämä on ainakin mun mielestäni hyvin keskeinen sekä Suomessa että niin kuin maailmanlaajuisesti. Rahamuseon tilaisuuksissa on pyritty pitämään kiinni siitä, että tilaisuudet kestävät tasan tunnin ja nyt tasan tunti on käytetty. Panelistit Matti Tuomola, Heikki Hiilama, Markus Haavi ovat esittäneet suuren joukon mielenkiintoisia näkökulmia ja ainakin mä itse koen oppineeni tässä. Toivottavasti yleisökin on saanut tästä jotakin. Kiitoksia.